Miksi Maxilla pitäisi säilyttää? On tietysti siksi, että me ollaan kaikki saatu tästä ihan mielettömiä kokemuksia. Monipuolinen elokuvateatteritarjonta tarkoittaa monipuolista elokuvatarjontaa. Mä oon nähnyt täällä maailmoita, joita mä en olisi muuten nähnyt. Ja joka kerta, kun mä oon kävellyt ulos tosta elokuvan jälkeen Klubikadulla, niin mulla on ollut semmoinen täysi ja ihmeellinen olo. Se, mitä tässä talossa on tapahtunut niin kuin vuosisadan aikana, niin on varmasti muuttanut tätä maailmaa aika paljon, ainakin monen ihmisen osalta. Katsojana noin normiesityksissä muistan täältä vaimoni kanssa unohtamattomia rakkauskokemuksia. Aina kun mä astun sisään Maximiin ja istahtaa näihin pehmeisiin penkkeihin, niin tulee heti semmoinen fiilis, että nyt ollaan niin kuin jossain semmosessa, missä nautitaan niin kuin eksklusiivisesti tästä elokuvasta juuri tälle yleisölle. Olemme samaan aikaan ja samassa paikassa tunteemassa erilaisia tunteja, mutta kuitenkin kaikki tunteet inspiroi sama taideteos. Tämä on hyvä paikka katsoa elokuvia. Maxim on aika harvinainen helsinkiläinen elokuvateatteri. Kun tänne tulee, tuntuu aina siltä, että elokuva on keskiössä. Helsingin elokuvapolitiikalla on muutenkin matkaa muun Euroopan tasolle. Pidetään huoli siitä, että ei mennä ainakaan väärään suuntaan. 15 vuotta sitten Helsingissä oli 13 elokuvateatteria. Tänä päivänä niitä on 4. Laadukkaan kulttuurin keskusten sulkeminen on tappio ihmisyydelle. Elokuvateatterissa ei ole vain se, mitä sä näet siellä valkokankaalla, vaan ne ihmiset, joita sä tapaat. Silloin kun puhutaan siitä, mikä kaupunki on ja mikä ihminen on, niin sitten tämmöiset paikat on erinomaisen tärkeitä. Maxin pitää säilyttää, koska me tarvitaan tämän kaltaisia turvasatamia. Ja siihen tarvitaan tällaiset seinät, että kun tänne tulee, niin ne sanoo, että älä sä tyttö sure, ei ole mitään hätää. Täällä on aina näytetty elokuvia, aina tullaan näyttämään. Kun mä kuulin itse tästä, että Maxima jotain lakkauttaa, niin tuli semmoinen olo, että nyt on pakko tehdä jotain. Että kaupunkia ei voida suunnitella pelkästään yritysten ehdoilla. Liity saakin mukaan keskusteluun, pelastetaan Maxim-sivustolla.